Täällä tapahtuu ihmeellisiä asioita. Eli siinä oli poliisi ja vartija. Tuli semmoinen paineaalto sieltä, että se oli pommi. Se on lähtenyt. Seoul. Onks paksu olla? Sinivalkoisin syyn lennetään. Korean Air suosittelee. Katsellaan leppää. Seuraa niin sitä Cornelia. Ota mukaasi lentokoneesta kaikki mitä saat. Täällä on ilmainen unityyny. Ihan oikeaa, kolisevaa. Löytää hopeaa sinne kotikoloon. Korealaista kallia. Seulissa ollaan. 23 tiiman layoveri Seulissa vitittiin meidän vanhan friendin Mionan kanssa, joka opiskelee kulmillaan ja näytti meille paikkoja. Seulhan on ihan järjettömän iso mesta ja näkymistä riittää niin isolla kirkolla kuin provinsseissakin. Tän kaiken ilmalla ei millään riitä vuorokausi ja korjastaa lähinnä fiiliset uudestaan paremmalla ajalla. Mut ennen lähtöä 3. maailmaan piti kuitenkin hoitaa yksi tärkeä henkilökohtainen huoltoasia. Olen onnellinen. Minulla on tässä näin perinteinen vohveli käsissäni. Siellä välissä jäätelöä. Myöhäisillan mätöt on menossa. Tervetuloa Nepaliin. Ensitunnelmat Katmandusta. Aivan vitusti sakkea joka paikassa. Kuumottelevia pyöriä ajelee tuolla kaduilla. Hyvä safka haisee. Sitten välillä haisee paska. Välillä haisee jotakin sieltä väliltä. Onko sulla jotain mietteitä? Mä oon todennut, että mulla on ilmeisesti korkeapaikan kammo, kun mä katson tonne alas näitä korkeilta rakennuksilta, niin mua alkaa pyörittää. Tai sit se on vaan joku ripulia odotellessa. Ja tosiaan toi maanjäristys, mikä on 1,5 vuotta sitten, niin se vaikutus näkyy vieläkin aika kovaa täällä. Ihan sikaan semmosia luhistuneita rakennuksia ja aika paljon korjaillaan ja jotain tukitolppia on vedetty rakennuksiin ja mitä vaan keksii. Toisaalta tää asuntokantakaan ei myöskään ole mikään hirveä uusi täällä, eli kuten ympäriltä näkyy, niin onhan nää ollut tässä jo muutaman vuoden pystyssä. Joten maanjäristystä tai ei, niin emme ole enää Suomessa. Korean Airin muijat koulutti nyt. Kattomandu. Kuinka tappaa torakka? Osa 1. Nepal. Rohkea soturi. Peloton soturi. Nyt mä vihaan näitä kaikkia saatana örkkejä. Liikkuvat vai öisin? No, missä sä oot? Ei, saatana siellä se on. Missä? Tästä valoo nyt ihan oikeesti.
tekisi mieleni syödä se. Tultiin tänne Svajampu Monkey Templeille tapaa vähän sukulaisia ja myllyttää niitä samalla. Ja tässä ollaan nyt semmonen, kello on 9:30. Ollaan pari tuntia pyöritty tässä. Jollain oli ehkä vähän hidas herätys, mutta ei siitä sen enempää. Miksi tänne kannattaa tulla? Aamusella kun tulee, niin näkee kun paikalliset tulee tänne pyöristelee myllyjä ja tekemään uskonnollisia rituaaleja. Se on semmoinen, mihin kannattaa osallistua. Nimittäin aika tiipit menot niin sanotusti. Ootko valaistunut? En vielä. Odotan sitä hetkeä. 9 aikaa tänne alkoi tulla aika paljon länkkäreitä, että jos tänne aikaa tulla, niin kannattaa herätä aika aikaisin. Se tunne, kun Katmandussa soi Him, mun lapsuuden lempibändi, se asuu meidän kanssa samalla pihalla. Seuraavana vuorossa Suomi ja Tobin matkassa. Moi! My name is Toby and I'm learning Finnish. Epäjärjestelmäli wobbly bus mellistitä miidelanskaajan. Dutch Lady Finnish. On ihan jäätävä määrä näitä sähköjohtoja. Se voi myös aiheuttaa tämmösen pienen piikin voimatolpassa, niin kuin eilen koettiin. Tuli semmoinen paineaalto sieltä. Mä niinku 5 minuuttia sen jälkeen, kun me oltiin siellä automaatilla, mä luulin, että se oli pommi. Ja sitten valot on räjällä. Ei siinä mitään. Elämä jatkuu Katmandun Tamelissa ihan niinku aina ennenkin, että... Tää Tamelkin on muuttanut semmosesta backpacker-ketosta tämmöiseksi niinku oikeastaan turistirysäksi. Täällä ollaanko me nähty yhtään backpackeria tässä vai? Ne on ollut kaikki semmosia siis niinku turisteja. Täällä on noussut tämmösiä hotelleja porukka bungaa siellä. Katmandussa meidän saavuttu alkoi Dachshund-festari, joka juhli hyvän voittoa pahasta. Paha kuvaa suuri vesipuffeli, joka aikana terrorisoi ihmisiä legendoissa. Ja tämän takia Dachshundin lopussa 108 puhvelilta lyödään miekalla pää irti. Ja tätä meidänkin piti mennä katsomaan. No, eipä menty. Nimittäin jotkut aktiivisuuspäissään riehuvat länkkärit on aikanaan pärissyt siellä niin kovaa, että nykyään kaikilta ulkomaalaisilta on pääsy kielletty. Millähän vittun oikeudella siellä on toimittu? Parempi ulinan kohde olisi vaikka länsimainen eläinten tehotuotanto, mistä jokainen päivä elikoille on kärsimystä. Kaupan hyllyltä poimittu lihapaketti on toki eettisempää kuin verinen vastatapetun eläimen ruumis. Uhrauksen jälkeen puhvelien ruumiit jaetaan ilmaiseksi paikalliselle safkaksi, jotka jättää käyttämättä ainoastaan luut. Kaikki muu kokataan ja heitetään huiviin. Seuraavana vuorossa Suomi ja Tobin matkassa. Osa 2. Hello everyone back in Finland. I just want to let you know we're in Kathmandu now and it's time for... Jesus fuck. Vittujen kevet ja kirbien takatalvi. Good one. Almost there. Paikallisiin herkkuihin kuuluu muun muassa riisipisse ja puhvelin mahalaukkuun kääritty luuydin, niin sanottu monkey ball. Up to the string. So how was it? When it's like enough. I like that, Toby. Watch it down. It's not that bad.
Well done, man. Well done. A lot of people feel like, Yay! the plan was I want to drink a shot of that, the strongest. Ja koko homman kruunas backstageilu aidossa Nevari-heimo-konsertissa. I don't need to get drunk.